suomalaisen suuren yksittäin. Suomalaisen suuren yksittäin päästellään ne tammitsissa. Kylminä talvina me tarvitaan valtavasti lämpöenergiaa, joka tuotetaan esimerkiksi tuossa kilometrin päässä kivihiilellä ja maakaasulla. Ilmastouutiset! Tässä haasteessa mua auttoi jo valmiiksi se, että me asutaan puolet ahtaammin kuin suomalaiset keskimäärin. Eli meillä on vähemmän lämmitettäviä neliöitä. Onks tää johonkin video nyt? Mulla ei ole housuja. Se, mitä mä voin tähän vuoden aikana tehdä, on suht vähän. Mä voin madaltaa meidän huonelämpötilaa ja luopua lämpimän veden käytöstä täysin. Mut silti mulle jää asumisen päästöistä kokonainen tonni. Sillä mä en voi tehdä yhtään mitään. Eli puolet tästä mun 2 000 vuosibudjetista on jo sinetöity. Aivan hirvetä paskaa. Tässä vaiheessa mä tarviin apua. Mä soitan laskurin kehittäjälle Marja Salolle. Vähän hankala kysymys tämmöisessä, kun kaupunkiympäristössä eletään ja me ollaan tähän niin kuin kaukolämpöverkkoon sidoksissa. Sitten on melkein niin kolkuteltava kunnallispolitiikko ja energiayhtiöiden ovelle, että mitä tälle nyt sitten ollaan tekemään. No, mä soitin Osmo Soininvaaralle, joka on sekä kaupunkipoliitikko että Helsingin energiayhtiön hallituksen puheenjohtaja. Ja siitä se eskaloitui hyvin pian käsittelemään koko Suomen energiajärjestelmää. Soitin 5 muullekin asiantuntijalle tai tutkijalle. Yhteensä 5 tuntia roikuun puhelimessa. Ajattelin nyt kiteyttää tämän kaiken teille 2 tviitin mittaan. Suomen energiajärjestelmä voidaan muuttaa 100-prosenttisesti vähäpäästöiseksi. Tuulivoimalla on valtava potentiaali kasvaa ja ydin, aurinko, vesivoima ja bioenergia ovat tärkeitä myös. Lämmitys sähköistyy samaan tapaan kuin liikennekin sähköistyy. Tämä ei tapahdu itsestään. Ja ehkä suurin yksittäinen ratkaisu on laittaa päästöille kovempi hinta, siis joko hiiliverolla tai edistämällä päästökaupan kallistumista. Toisin sanoen, saastuttajan pitää alkaa maksamaan! Mitään mä en ole huomannut semmoista politiikkatoimea, että edelleen mun on kalliimpaa ostaa sitä puhtaampaa energiaa kuin saastuttavaa sähköä meille kotiin. Mun lentomatkani on edelleen erittäin halpoja. Tavallaan mitkään näistä pienistä puroista, mitkä olisi tosi hyvä tehdä, kukaan ei niinku pyydä multa niitä. Kiitos Riikka. Ensinnäkin sanon sen, että on faktaa, että me poliitikot ei olla tehty tarpeeksi. Ja ei voi enää toimittaa. Mitä vaaditaan? Ilmastotoimia! Yksi osallistujista oli Greta Thunberg, ruotsalainen koululainen, joka nousi syksyllä julkisuuteen sillä, että aloitti koululakon ilmaston puolesta ennen Ruotsin vaaleja. Nykyään Greta on koululakossa vaan perjantaisin. Moi! Nimeni on Greta Thunberg. Mä sitten kysyn Gretalta, että mitä meidän pitäisi tehdä, jotta ilmastokriisi ratkaistaan. A start would be that we start treating the crisis as a crisis and start focusing on really reducing emissions rapidly. Ja sitten mä tivasin siltä, että mitä meidän konkreettisesti täytyisi tehdä. I don't know, I'm just a child. But I only know that the emissions must reduce immediately. Ehkä se onkin meidän aikuisten tehtävä ymmärtää ja ottaa selvää ilmastopolitiikasta. Ensi jaksossa mä perehdynkin syvemmälle siihen, miten saadaan saastuttaja maksamaan, jotta lapset vois keskittyä vaikka kasvamiseen ja kiipeilyyn tai ensi-ihastuksiin tai vaikka vanhempien kusettamiseen. Todennäköisesti tulet täysin sekoamaan. Mitä järkeä tuossa on?